kuitenkin, että etäisyyttä pitää olla. Miten kuinka suore, sille ja suore, siellä kyllä! Maali! Kyllä! Henderson Suarez! Kyllä. Gutierrezin hienosta syötöstä vaparin jälkitilanteesta 16-21. Kauden 19 maali, Henderson Suarez. Kyllä. Häivälä, sori, Häivälä. Numero 6. Atte Häivälä. Nyt on Suarez uudesta pallomaali! Ja Kohosen jalan kautta taisi mennä. Näytti siltä kyllä, että meni. Kohosen tai vai menikö Siemien pelaajan kautta? No Kohonen oli sitkaana. Junnon reunassa. Suarez siltä hieno katko. Nyt on Gutierrez haastaa siinä alasuutarin. Nyt tulee Suarez taustalta. Hyvin Toivola. Toivola. Nää on näitä maalintekijöitä niin se ansaittekin sen välillä, että vettää suoraan. Hyvä vettä. Nostaa Junnolle. Pikkarainen päällä siinä. Näin se Junno on vahva. On. Näin. Ja hieno. Aivan älyttömän hieno maali. No, nyt oli hieno maali. Kyllä. Junnolta hieno haasto. Kyllä. Junno on takatolopalla siellä Gutierrezin vieressä, siellä alasuutari aika keskellä siinä vapaan. Tomic asettelee miehiä ja katsoo. Nyt on Junno. Näin! Ja meni Vesa Lilja jalasta. Kyllä. Kimpos Jarmo siitä. Junno. Jarmo Junno. Niin se on pelattu tätä erää. Tätä jaksoa. Ja Suarez on vaparin takana siellä on Kohonen ja siellä on Lilja. Näin! Olipa mahtava maali, Kohonen ohjas. Jatko sen siitä maali. 4-2, oli hieno maali. Tärkeä. Kärkkäriä siinä. Tiettäkö palvelu, kyllä menee maali. Kyllä Gutierrezin torjunnasta 5-2. Kyllä muuten nyt täytyy sanoa, että on pari maalia. Jälleen paljon. Alasuutari, mitä Heikkinen sieltä. Rami Kaanov. Ja siellä keskellä, mutta Vamitsi on loistava torjunta. Joistaa ja pallo maali. Ei enää kerennyt siinä nyt. Hienosti Hanni pisti takaa.